Joo, tässä taas. Ja mä lukasin tuossa, että Saudi-Arabian tilanne alkaa hieman kiristyä. Tai no, ei siellä nyt näy mitään, mutta kun rahatilanne alkaa. Nythän se öljyhinta on hieman heitellyt tässä, kun se Trumpin uhkaus pistää Iranin öljysaarto ei oikein toiminut, tai markkinat hinnoitteli sen jo pois. Ja että öljyhinta tipahti sen perään, näköjään Trumpi oikeasti suunnitteli tämä, että amerikkalaiset saa halvemmalla ajaa autolla. No, vähän sitä eurooppalaisetkin saa silloin. Mut kumminkin. Saudi-Arabiahan, no, miten se nyt sanotaan, se talous perustuu siihen öljyyn. Ja no, eihän se olisi muuten noustu merkittävästi. Noin, miten se sanotaan, että nykyisin, että öljy on 42% bruttokansantuotteesta, Wikipedian mukaan 87% valtion tulosta ja 9% viennistä. Että se on niin kuin aika hyvin jo. Että sehän on kokonaan niin kuin öljyn varassa se koko maa. Mutta nythän ne on pulassa, koska niin kuin sanoin, tässähän oli vuosia sitten, mitä ne yritti pumpata lisää öljyhinta tipahti ja muuta. Ne pyrkii saamaan ne liuskeöljyä ja sitä särätystekniikkaa käyttävät öljyyhtiöt pois markkinoilta. No, tavallaan se toimikin. Osa niistä yhtiöistä kaatui konkurssiin, mutta uudet yhtiöt osti laitteistoja ja pyrkii jatkamaan. Ne meni niin kuin horrostilaa. Ja sitten kun hinta taas nousi, niin ne lähti tuottamaan. Nyt on tämä on mahdollistanut sen, että öljylle ja kaasulle on hintakatto. Että sen yli kun menee, niin tuotanto kasvaa ja no, se on sitten siinä. Se ei voi nousta liikaa, ellei kysyntä ole ihan käsittämättömä. Se edellyttäisi tietysti, että taloudessa alkaisi toipia ja muuten. Ja se olisi aikamoinen saavutus. Puhumattakaan siitä, että ilmastonmuutoksen torjuntaa lähtisi, mutta se ei ole kumminkin. Mutta kumminkin. Saudi-Arabia on perustunut sille öljylle. Sillä se on voinut ostaa tai vuokrata kansalaistensa hiljaisuuden sietokyvyn tai se yhteiskuntasopimus. Että me annetaan teille rahaa, jos te ette sitten kauheasti häiritse johtoa ja muuta. Ja sen lisäksi me maksetaan, että teitä palvellaan, oliko se nyt kolmannes, kun sitä kolmannes maan väestöstä on niin kuin ulkomaalaisia, jotka no, on tuntunut sinne työskentelemään. Myönnetään. Osa, no, ainakin ne valtiot länsimaista tai muista, joilla on niin kuin voimakas oma valtio takana, niin niitä yleensä suojella. Niin kuin muistaa kaikki Lähi-idän öljyvaltioiden, niin sielläkin nythän oli Dubaista uutisia, että täällä on kauhea paratiisia ja muita maksetaan hyvin, olot on loistavat. No, niin kauan kun sä oot sellaisen, miten sanot, niin kuin sanoin, länsimaisen tai vahvan valtion kansalainen, jonka etuja puolustetaan tai muita, tai no ainakin jossain määrin puolustetaan, niin se ei tee mikään. Mutta jos olet niin kuin, no, indonesialaiset kotiapulaiset ja muita, että siitähän on aika karuja juttuja, miten niille on käynyt siellä. Puhumattakaan jotain Intian tai muun siirtotyöläisiä, jotka on suurin piirtein orjatyövoimalla toimii. No ainakin pysyy kulut alhaalla. Jotenkin aina, kyllä se kai rahan päälle ymmärtää. Mä kyllä luulin yleensä, että kun se on niin rikas maa, niin eikö se pysty maksamaan kansalaisillekin palkkaa, että ne haluaisi tehdä sitä tiettyä työtä. Mutta valitettavasti se on siinä, että sitten ne tekisi töitä ja sitten ne vaatisi vähän jotain, että meilläkin olisi vähän niin kuin työoloista ja muista vähän kysyttävää. Että eihän se käy siinä. Huomattakaa siinä, että pystyykö se siinä. Yksi oli arvioittakaa Saudi-Arabia. Haluaa kai pitää, kansa hyvä pitää tyhmä, onko se keskimäärin IQ on siinä 85, ei nyt kovin hyvä, sieltä ei nyt niin hirmuisesti sellaista hienoa laatutavaraa tule, voi sieltä tullakin, mutta sellaista, jotka pystyisi luomaan uutta taloutta ja uutta järjestelmää. Ja tarkoitan, niin kuin sitä öljytuotantokin on palkattu jotain huippuasiantuntijoita, tekniikkaa länsimaista tai muualta, jotka pystyy hoitamaan sen. Mutta ne kaikki muu työ onkin sitten vähän huonompaa, niin kuin sanoin. Mutta kumminkin. Öljy, jotkut sanoivat, että se pitäisi myydä $80 barrelilta, että se pysyisi niin kuin pinnalla se budjetti. Onko se nyt se, mitä se nyt sanoi, että se on 56 tällä hetkellä. No, voi olla muuttunut. Että se niin kuin 40% lisää hintaa, öljyhintaa, niin
budjetti pysyisi kasassa. No. Ja sitten pitäisi nostaa 95 parille, että pystyisi tasapainottamaan budjettinsa. Nythän se ottaa niin kuin velkaa aika mukavasti. Et katsotaan, että monta vuotta se pystyy jatkamaan tätä. Jotenkin nythän siellä on Saudi-Arabiassa vähän sellainen sisäinen valtataistelu, eikö se kruununperisi. Tosin nyt se on vähän tiukalla sen toimittajan murhan kahkiin, vai mikä se nyt oli takia. Kato, sen olisi pitänyt saada se oma maahan ja tappaa se siellä. Kato, ei kannata tehdä toisessa maassa, joka ellei se ole liittolainen, niin tämä salamurhia. Turkkihan on vihollinen ja sen kilpailija, niin sen takia se on nostanut iso ääntä siellä, mutta kumminkin. Eli sen öljy alkaa, ase, mitä se sanoo, alkaa kuulua loppuun, koska niin, se ei enää toimi, koska on muita tuotantovälineistöjä, jotka jos öljyhinta nousee tarpeeksi, niin ihmiset muut käyttää sitä. Mutta se budjetti ei riitä siihen, miten sen kokonaisuudet, jos se on paikattu velkarahalla. Ja toisin kuin länsimaissa, tai katsotaan Suomessakin, niin otetaan velkaa, mutta voidaan olettaa, että okei, se voi maksaa sen takaisin. Kansa on jossain määrin koulutettu ja tuottaa lisäarvoa jollekin. Mutta tuottaako Saudi-Arabia, jos öljy lasketaan pois, niin paljon lisäarvoa? En nyt sanoisi. Tilanne voi olla vähän sama kuin Venezuelassa, jos tilanne menee pahaksi. Tosi Venezuela on kämmännyt kyllä vähän eri tavalla sen, mutta Saudi-Arabia voi olla toisella tavalla perässä tuleva. Sitten jos se öljy ei enää tuota sille sen budjettiin tarpeeksi, tilanne alkaa kiristyä. Ja siellä on vuosikymmeniä opetettu niitä islamistisia suuntauksia. Ja nythän siellä se yksi suuntaus on, minkä takia ne teki se wahhabismi. Ne tukee hallintoa niin kauan, kun se vahvistaa islamia, niinhän se kai sopimus meni. Mutta siellä ne pyrkii kai nyt muuttaa diktatuuriseksi järjestelmä, että pystyy vähän rahaa ottamaan pois sieltä. Sinnehän on vienyt jihadismia ja muuta. Muihin maihin rakennut Egyptiin, kaikilla muihin Lähi-idän maihin niin kuin sitä sunni-wahhabilaisuutta. Kaikki muut kilpailijat pois. Kato, meillä on tarpeeksi rahaa, me voidaan ostaa sitä. Ja, no, vaikka kaikki puhuu, että miten hengellisyys ja muu, että on hienoa ja pystyy puolustamme arvoja. Se on aina helpompaa kuin on rahaa. Ja tämä öljyhän on mahdollistanut sen. Ja mitä tapahtuu, kun se öljyrahat menee kiinni tai vähenee? Saudi-Arabian tilanne, kun väestö on nuoreksi puolet alle 25 ja nuorisotyöttömyys kai 30%. Niille tarvii antaa viikkorahaa, että se pysyy jollain tavalla rauhallisena. Mutta sitten kun vaan raha pienenee, niin sitten tullaankin ongelmiin. Tässä oli joku puhunut, että monta vuotta se nyt oikein on. Jotkut puhuivat, yhdessä vaiheessa puhuttiin 4-5 vuodesta nykyisellä, mutta silloin öljyhinnat on vähän noussut. Että tämä voi olla mennä siihen, mitä sanoisit, 2023, 4 vuottakin, mitä voi tapahtua. Tai 4-5 vuotta, mitä siinä, niin mitä tapahtuu. Ja tässähän on se NEOM, se hieno, niiden tarkoitus on rakentaa se hieno taloudellinen erityistaloalue, mitä se aikoo suunnittaa, NEOMi, futuristinen alue, jolla on sellainen hieno kaikkia high-techia ja muuta, joka tuottaisi valtavasti kaikkia. Ja muuten kuin piilaas Laakson tapainen. Joo. Sen kun näkisi. Kuinka se vaan, niin kuin, miten se kuvittelee houkuttelevansa sinne sellaisen, jotka tuottaisi sinne. Se tarvitsisi maksaa paljon. Ja tuottaisiko se sitten tarpeeksi? Itse veikkaan, että se on niin kuin viimeinen utopia, jota ne yrittää. Sen jälkeen se järjestelmä alkaa mennä hajalle, koska niin kuin Neuvostoliitto, sekin pysyy pystyssä vain öljyrahojen ansiosta. Sitten kun ne rahat loppuu, niin sitten tulee sotkua ja romahdus. Ja tässä Saudi-Arabian kanssa sotku voi olla melkoinen. Ja se ei mennyt niin rauhallisesti niin kuin Neuvostoliitto, että romahti, ei tullut sotia ja muuta, se vain romahti ja sitten koitettiin keksiä, että mitäs nyt tehdään. Saudi-Arabia voi mennä vähän veriseksi juttu. Tässä kaikki. Jatko.